voi. Täällä sitä mennään. Taas kovaa kyytiä. Pitkin Muolimata. 60. On tuo nopeusrajoitus. Täällä on aika sellainen käytännössä aika keväinen keli tällä kertaa. Vittu, olisi pitänyt ajaa vähän lujempaa. Se olisi ollut kuitenkin ihan jees. Olisi päässyt näistä läpi ja noille ei ole tuolla tutkaakaan tuolla autossa. Niin ei olisi ollut väliä, koska olisi 10 ajanut yli, niin olisi ehtinyt näistä valoista menemään, mutta eihän sitä nyt ehdi mitenkään päin menemään. Sit mentiin taas. Jouduttiin pitkän aikaa olemaan tässä valossa. Miten tässä eläkeläisellä on aikaa oikeasti odotella tällaisia liikennevaloja? Miksi tänne tällaisia yleensä suoralle tielle tehdään? Eikö ihmisillä ole silmät sen takia, että niinku kattoo, ettei tuu ketään, vai onks mä ymmärtänyt jotain nyt väärin? Sitä paitsi liikennesäännöthän kieltää kolareitten ajamisen. Ajoneuvo on pystyttävä pysäyttämään niin, ettei siitä ole kellekään haittaa. Niin tällaisia valoja tänne rakennetaan, kun on tollanen sääntö olemassa, että kolareita ei saa ajaa. Aika kummallista. Kumpi on kummallisempi, toi liikennevalo, toi laki vai laki, jos ajatellaan sitä silleen. Mutta tää on tällaista. Tämä on välillä tällaista. Menkääs nyt siitä, älkääkä painelko sitä jarrua. Täällä on taas tontin ostajat. Sunnuntaipäivän tontin ostajat ovat lähteneet samaan aikaan liikenteeseen ja näin. Ja sitten täällä on aika kuumakin vielä. Kuuma tulee tänne. Tänne mobiiliin. Täällähän on tämä vasen kaista toimii ja vetää. Tää on ihan jees kaista. Joo. Palolaitos. Joo, mä lueskelin tossa, että nois pitäisi olla sellaiset säteilystä varoittavat merkit. Kuulemma. Tuossa joku teki valituksen tuonne, ja vielä väärällä nimelläkin se teki sen saatanan valituksen tuota. Ja, että kun Pasiradio lähettää lähetystä, niin pitää olla säteilyturvakeskuksen sääntöjen mukaan varoittavat tarrat. Mutta eihän se nyt saatana tollasilla tehoilla vielä kuitenkaan niinku... Mä en ole missään nähnyt sellaista tilannetta, että olisi ollut jotkut tarrat ja sitten sellaisen hauskan homman huomasin tossa, että sellaisen helvetin hauskan homman huomasin tossa, että Radiomäessä tai tuolla radiomastossa, niin siellä pyörii porukkaa sellaisen antennin päällä, mistä lähetetään kilowatilla tavaraa. Itse asiassa sieltä lähetetään 1600 wattia siitä antennista. Ja siinä antennin läheisyydessä oli ihan porukkaa, ettei mitään hätää. Kannattaisi varmaan tollasia ihmisten kiinnittää niinku huomiota, mutta ei, kun tässähän on kiusan tekohan tässä on taas, mutta eihän se taaskaan mihinkään johtanut. Mihinkään se ei johtanut muuta kuin sellaisen turhaan viranomaistyöskentelyyn. Eli tässä taas huomataan se, että tuolla tietty porukka mölisee, että
minä kuormitan viranomaisia, niin kyllähän se nyt on ihan toisinpäin se homma. Mutta eipä se mitään. Parempi, että ihmiset vaan valittaa, että riittää näillä töitä. Siitä on mullekin itse asiassa hyötyä, kun on näitä tällaisia tapauksia jonkun verran. Niin se vaan menee. Kyllä. Kyllä on oudon näköinen tää kohta, kun ei oo enää tota viikaria. Viikaria ei ole. Siihen tuli tollanen tyhmän näköinen talo tilalle. Tässä oli joskus polkupyörä korjaamo tässä näin. Taisi olla kyllä 70-lukua. Ehkä 80-luvun alkua, mutta tuossa oli puutaloja aika paljon. Saa nähdä, koska tää varasto tästä lähtee. Se on kyllä hoidetun näköinen, tuskin se siitä ihan äkkiä lähtee mihkään, mutta tässähän on tällainen ihmeellinen suuntaus ollut, että tästä lähtee näitä vanhoja taloja pois. Tällainen päivä täällä. Onkohan täällä liikenteen ohjaaja paikalla tänään? Täytyy oikein katsoa, että onko liikenteen valvontaa. Tässähän se valvonta aika onhan siellä. Siellähän on. Siellä on liikenteen valvontaa kyllä harjoittamassa. Pitkässä vuorossa mennään. Täällä on ainakin 20-30 vuoden pesti ollut tossa, että siinä valvotaan liikennettä. Pitkään on tosiaan toi. Toi on tossa valvonut jonkun aikaa. Valvonut on jonkun aikaa, mutta ei se niin tarkkaa ole täällä meillä. Metsäkangas. Siis kun tossa on Enonsaari, niin onks tuolla sitten Paimela? Vähän epäselvää nyt nää, missä se Vääksyä ja Hollolan kirkko. Onks Hollolan kirkko niinku jossain tuolla? Ja Vaaniat ja Paimelat ois sitten tuolla päin. Sellaista. Siis jumalauta, eiks tollakaan paukapäällä on mitään vitun järkeä? Tulee siihen pärsyttämään tot saatanan paskaa ja täällä yks nukkuu. Vittu, nää niinku aattele ollenkaan järjellä nää ihmiset. Kato, nyt se rupes heittelee sille